Hei, voit sä lähteä menemään? Joku on tainnut syödä ärrin murrikeksiä. Voi tätä aikuisia, kun te sitten ootte. Ei suotta te täällä möksätätte, kun ulkona on niin kaunis ilma. Hei, voitko ihan oikeesti lähteä menemään siitä nyt? Minä olen Hermanni Hiiri, kaikkien kaveri. Joo. Oikeesti, lähde menee nyt siitä! Oho! Joku on tainnut nousta sängystä väärällä jalalla. No voi pömpelipälle! Nyt täytyy antaa luunappi möksättäjälle. Ei tää oikein. Vittu, luulet sä oikeesti, että täällä on joku hiiri sisällä? Ei tää oo mitään herkkua mullekaan.